Sama systeemi kuin perkele Lynxikin. No silloinhan sen täytyy olla hyvä. Spark-plugin, vaikka se on vähemmän liavan pistää. Vähempi päin. Mulla on videossa. Juuri nimenomaan videosta. Oi, ota videolla. Kattokaa vittu. Kattokaa. Onko se kuvaa? Mielon kans. Tää on semmonen homma, että pakko ottaa videolaa. Oi. Nämä kaikki taivastelutkin tulee videolla. Tu saatana. Nyt iski paniikin päälle. Mä et kameraa ja painat sivuttaa sitä juttua. Joo, ei, mutta kun mä saa kameraa päälle. Oi vittu. Erno. Nyt tuli. Noniin, mäpä Petteri sitä. Nimenomaan vesikone. Otetaan se vielä pari kertaa. Nyt on dokumentti.